Tervehdys taas kaikille. Tänään mulla olisi tarjolla teille taas striimeissä raidaamista. Eli pidemmittä puheitta, mennään vaan suoraan asiaan. Kaikki pistää hiiret tulee. Hiiret tulee, hiiret tulee. Hiiret tulee. Pelottaako Gargeet hiiret tulee, by the way? Hiiret tulee. Ketä on hiiriä? Ja kullakko hiiret vai? Hiiret tulee. Voiko hiiriä asua päässä? Joo. Mä oon nimittäin nähnyt, mä näin jonkun dokumentin joskus, jossa oli joku tyyppi, jonka päästä kasvoi jotain hiiriä. Eli se hiiri niinku toimi siellä aivoina. Et se oli mennyt sen aivojen sisään, se hiiri, syönyt sieltä just luikerellu jonkun niinku semmosen korvasta tai jotain. Sit se oli kasvanut siellä ja sitten se oppi tekemään ruokaa. Joo. Hiiret tulee. No niin, kaikki menee Janin liveen ja laittaa hiiret tulee. Okei, okay, hiiret tulee. Hiiret tulee, hiiret tulee. The mice are coming. Sanooko Jani mitään? Hiiret tulee. No niin. Mä en tiedä, sillä voi tehdä näin. Laittaa raidin Janille. No nyt on joku isompi kanava laittanut raidin kyllä. Oliko pyrkkis vittu asioilla? Pyrkkis oli. Kuka vitun pyrkkis? Se on sama! Sama MP. Okei, nyt mennään Lassi Coolmanille sanoen, että tääkin pelaa Overwatchia! What the hell? Okei, kaikki Lassin chattiin hiiret tulee. Vittu, että on kyllä pikselinen gameplay. En oo näin montaa pikseliä nähnyt eläessäni. Oho! Onks se? On muuten! 1080p 60fps full HD. Hiiret tulee. Iso juttu tulosta, Jesse Pynnönen. Ai, mennäänkö raidaan Jesse Pynnönen? Hiiret tulee. Ei mitään reaktiota siihen, että hiiret tulee. Tuleeko ne hiiret? Kato, tän kommentin jälkeen chatti on pelkkä hiiret tulee. Ei mitään ilmettä. Ei mitään reaktioa siihen, että hiiret on tulossa. Ei sitten, ei oo pakko. Kukas tässä oli tää mies, okei? Okay? Tää näyttää siltä, että on vainoissa. Ala-asteella, mitä seksi on. Okei. Okay. Löydettiin pornosivut ja niin edespäin. No se sivu on ihan valid. Okei, okay, mut hiiret tulee. Kato, siellä on hybridikäskus paniikissa, kun vittu... Trollaat chattia. Mikä hybridikeskus? Trollaat chattia? Te olette paniikissa! Vittu hiiret tulee, olette paniikissa! Teitä pelottaa. Teitä pelottaa, äijät, hiiret tulee. Ihan syystäkin. Jep. Kaikki tietää, missä hybridikeskus on. Missä hybridikeskus on? En mä tiedä, missä hybridikeskus on. Tietenkin rokotetut vaarantaa teidät ne, jotka tajuaa, mitä te olette tehnyt niille. Mitä vittua tää sepaa? Euroopan hybridiuhkien torjunta. Sua pelottaa, kun hiiret tulee. Voi. Mua ei pelota, kun hiiret tulee. Ei pelota. Onko se tämä? Tuleeko hybridikeskuksesta hiiret? Tietääkö tää mies jotain, mitä me ei tiedetä? Siis mitä vittua toi äijä sepas? No niin. Pitäisköhän vähän taas säätää, kun täällä taas rem invaasio päällä. No kyllä, tää on hienoa. Hiiri-invaasio. Tää on meidän uusi juttu, koska mikki mutella ei enää toimi. Kaikki on vaan, aa, jusuraidaa. ei siltä saatu. Sekin oli ihan boring. Ja olisi ruvennut edes vittu kiljuu ja hyppiin onnesta. Pitäisikö raidaa joku amerikkalainen ja pistää sinne vaan, että The mice are coming. Joku, joka lukis chattia. Nainen ne alistuu lukeen chattia, se kuulostaa hyvältä. Kuulostaa äärimmäisen hyvältä. Mice are coming. What a beautiful streamer. Shut the fuck up, simp. No niin, nainen, luepas chattia. Hyvä. Mice. No niin. No niin, vittu, hiiret tulee! All I want and need to know now, is mice nice? Jep, is mice nice? Mä en vittu tiiä!
Mä en vittu tiedä, mutta ne hiiret on tulossa! En... Hiiret on tulossa! Jep, ne hiiret on jo tulossa. Ei oo aikaa miettiä, että onks ne kivoja vai ei. Meidän pitää varautua siihen, että ne hiiret tulee. Jep, hiiret tulee. Älä naureskele siihen, vittu hiiret tulee. Tää on vakavaa. Tää on vakavaa. Mice are coming! The mice are coming! Mitä vittu, onko Switchille Twitchi? Wait a minute, what's going on here? Wait a minute. Oh, wait a minute. Joo, hiiret on vittu tulossa. But everyone coming on in. holy crud. I can't even read the chat. Onks tää vittu nainen? Vittu, et on härski ääni. Aiden, disable the chat! Disable the chat! Vittu, hiiret tulee äkkiä chatti pois. Ne hiiret ei enää tuu, jos on chatti pois. Sit sä et vittu tiedä, että ne hiiret tulee. Siinä olis teille vähän raidauskontenttia. Muistakaa, että hiiret on tulossa. Tykätkää, jos tykkäsitte, ja tilatkaa, jos tila tututtaa. Ja me tavataan seuraavassa videossa.